Tervetuloa jälleen seuraamaan ratkirjanmukaita videoitani Pelin Arjassa. Toisin kuin yleensä on saapunut paketti tori.fi vai com vai mitään. Et luulen, että se on fi. On saapunut tosiaan paketti, joka ei ole itselleen, vaan se menee uudelleen myyntiin, eli eteenpäin. Löytyi rahoittaja, joka pysyköön anonyyminä tässä videossa. Mutta silti mukavaa katsoa tiedostaen ehkä siihen suhtaan, että tässä on PlayStation 2, jossa pitäisi olla 39 peliä, ohjain ja muistikortti. Pelikonsolille jo ostaja taitaa löytyä. Ja itse lisään siihen sitten jonkinlaista tuo ei ole muuten mun fillari, se on vaan täällä varastoehtumaan, mutta kohta se on mun fillari, jos sitä jätetään lojumaan kovinkin pitkä. Jees, oli kyllä pitkä matka, että nykyään se matkahuolto ja viimainen ilma ja inhottava naapuri, siksi olen aika hyvällä tuulella muuttaa pois. Se on tosi inhottava ihminen, että sen kissakin on jopa inhottava, se kakki, tai yrjöskö se oli kakki mun oven eteen vielä silloin, kun melanka oli, ja siis tämä suuri alakuloisuus, jota masennukseksi tällaisessa synkässä paikkakunnassa kutsutaan myös. Mutta nyt aiheesta toiseen, ja katsokaamme, mitä täältä paljastuu, tai katsotaan, että saammeko tämä auki edes. Olen ottanut tämmöisen, että tämä on oikein halpa tässä ja sitä lukitusjuttua, kun on tapichiraja. Että mitä täältä oikein paljastuu? Tämä on oikein jännittävä minunkin mielestäni. Ehkä yksi peli tästä, niin joko ostan sen itse tai pidän sen tavallaan välityspalkkiona, koska otan siitä semmoiset 30-40% aina tuloista. Tosin ensimmäisistä tuloista en ota mitään, koska mä pidän varmaan sen yhden pelin palkkion. Mutta tämä on oikein jännittävää. Täällä pitäisi olla paljon pelejä. PlayStation 2. Sanoinko se? Olen sensuroinut tuosta informaation. Tämä on se hullu ei nyt tuohon ovelle, kun mulla on tää veitsi. Tämä on jännittävää. Aina avata laatikko tavallaan, että saitko pelkkiä sanomalehtiä vai onko siellä itse tuote sisällä myöskin. Ei kun mukava istuin. Et saa sanoa ihmisistä, mutta yritän nykyään itsekin tulla kaikkien kanssa toimeen, mutta joidenkin ihmisten kanssa ei yksinkertaisesti voi tulla toimeen. Tosin on sen nyt ystävällisiä sanoja sanonut tuossa kesällä, kun olin bodipaita päällä, vaikka olenkin lyhyen läntä, niin olen silti aika salskea. Tosiaan, niin kuin sanoin jo itselle, jos se ei käy kaupaksi, niin sanotaan niin, että varmaan sit tulee itse ostettua. Luulen, että kyseinen rahoittaja, joka pysykö jälleen kerran anonyyminä. Varmaan suostuu siihen, että maksaa sitten osissa, mutta kyllä mä yritän näitä niin kuin myydä sitten ihan. Ja mä justiin tätä ei tullut niin kuin kysytty, että vähän niin kuin sikasäkissä ostoo, että onko hyvä kuntosi pelejä. Ja toistaiseksi näyttää ihan lähes virheettömältä. Ihan otetaan tästä ja katsotaan kaikkia. Manskula on. On kartta. Oho, nämä on kyllä kohta semmosia, että mä joudun itse näystä. Ihan uuden veron. Täysin chippi, snippi. Mikä se on sippi? Itse on ihan sippi, mutta tää on niinku seellä sippi. Ja sitten peli. Wow. Ensimmäinen peli. Varovasti. Ei naarmuteta heti. Se jäi siihen, se oli yksi. Tässä on se varmaan, minkä mä aion tästä joku ostaa, taikka sitten neuvotella rahoittajan kanssa, että suonitko tämän ihmiselle. Wow, tää on ainakin, tää on just se arvokkain peli, ja just tää Resident Evil
Ihan pienen pieniä naarmuja kenties. Mutta aika hyvä. Äittämäti toimii. Oliko tässä kaksi platinaa? Tää menee johonkin tänne. Koska se on semmonen, joka siirtyy sivuun. Kaikki muut menee myyntiin. Code Veronica, mä oon pelannut tän tossa Dreamcastilla läpikin. Tää on platinamainos. Wow. Ihan joku yksi naamu vaan. Aika hyvä kunto. Platinat on aina sillä, että ihmiset... Mut niinku näkee, niin ihan siisti silti. Mulle ei niinku oo sillä väliä, onks platina vai mitä. Kunhan sit se on se. Peli on peli. Se on täysin sama. Kato joku. Nyt se tuli. Muuttoauto. Oho, joo, ei saa sellaisia puhua, mutta se on tosi ilkeä ihminen. Se on nimitellyt mua ja silloin, kun on ollut heikossa hapessa, kun mulla on noita henkisiä ongelmia. Mielenterveysongelmia. Ja mä oon herkkä ihminen sen takia. Wow! Nää kyllä vaikutti se tyyppi. Sillä oli semmonen toinen paketti vielä siinä. Tässä on kova homma laittaa, kun mä ajattelin niin kuin yksittäisenä. Hei, mikä tää on? Mikä tää on? Tää on joku double pack. What the hell? Brother in arms. Earned in blood road to heal. What the? What the? Jumppara huitti. Mä oon yleensä tossa Huutonetissä tehnyt näitä ostoksia, mutta kohta mä siirryn kyllä tori.fi. Siis tää oli 60 euroa niin kun tää paketti, 20 euroa oli postit nyt kun posti on lakossa. Niin se oli sillä ihan mint, miten ne sanoo englantilaisesti. Mint condition. Tästä road to the hill. Oi, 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 oi. Nää on kyllä semmosia, että mä haluan kotostaa nää varmaan itse. Oi jumppa, hoitti. Ihan. Tää on semmonen, että... Ehkä mä haluan ostaa tän itse. Mä pistän semmoseen harkinnanvaraiseen pinoon. Että ostanko itse. Mulla on noin Grand Theftit, mulla on itellä se tuplapakkaus. Siellä on, voi vitsi, tätä on kiva katsella. Tämmöstä driver. Ei mun tajua tätäkään olla itselleni. Nää on niin hyvä kuin tosi kyllä, että... 80 euroa posteinen konsoliohjain muistikortti ja 39 peliä. Ei kyllä paha olekaan. Nice, nice. Mut kyllä tätä tulee niinku vastaan. Mä en tiedä, onko tää aito. Mä en tiedä, onko musta kyllä voi olla aitoja. Grand Theft Auto Liberty City Stories. Mä en tiedä, onko tää joku lisä... Ei kyllä, tää on ihan oma pelin se on. Oh, he. Huh? Onko tää manuska? Oh. On varmaan. En tiedä, minkä näköinen se pitää olla. Yes, sir. Nyt, jos te kuulette, niin siellä se hullu taas meuhkaa. Tollatti se huutelee täällä yöt läpeensä. Vanha ukko, 50-60-vuotias ja silti aivan kako. Musko tuo paksu manua.
Älä nyt jää siihen mun oveen taakse huutelee. Mene nyt vittu siitä. Täällä tehdään unboxing video. Kyllä mä voin sille lähteä lahjaksi Mustangin silmän tarjoaa. Mä teen sen ihan mielellä. Ghost Recon 2. Ei ole yhtään mitään kokemusta kyllä näistä peleistä. Nää on tosi hyvä kuntoisia. Mustia koteloita. Onko nää aitoja? DVD. Ei taida olla kyllä aitoja koteloita. Tää on aika ikävää sinänsä. Jaa. Siis niinku tää kunto on kyllä semmoista. Ja onks nää muuten palversioita? Hetkinen. On ne kyllä aitoja. Kun siinä on pleikkarilogo näkyy tossa. Joo, näitä täytyy katsoa sitten vähän tarkemmin ennen kuin laitetaan myyntiin. Tää ei oo kyllä ainakaan. Onkohan toi? Tää täytyy katsoa. Ne on ihan... En tiedä. Muuten on niinku hyvä kuntoisen näköisiä manuaaleja. Grand Theft Vice City. Tää on ainakin pleikkari oma kotelo. En tiedä oliks noikin. Voin nekin olla. Oliks ne muuten? Oliks tossa pleikkari logo? Täytyy katsoa. Vanha. Täpinys. Ei oo. Kyllä tää on ihan DVD. Ja. Siinä on manuaali. Kartta. Kuuluukin. Mä täytyy vähän hörpsästä. No, perunala. Huhhuh. Tässä on niin paljon katsotaan. Tiedänä se menee taas. Se valitti. No siitä piti tulla sinne, ja piti tulla tuohon. Ei monellakaan tommosia muuttopalveluihin edes varaa. Mutta hän on johtaja, hän on kunnon mies. Hän käy töissä, minä puhun huonoa suomea nyt. Minä olen täysin. Oh, yeah. Mikäs toi? Jälkikö? Aha, nyt siinä on. Ihan. Yes. Max Payne. Yes, yes, yes. Vielä on. Platinaa vielä. Mä luulin, että niitä oli vain kaksi. Kaivelen nenä. Call of Duty 3. Ei tätäkään. Mä oon... Kyllä Call of Duty on Call of Duty, mutta sanotaan, että kun mä oon nähnyt sen yhden, niin sä oot nähnyt melkein kaikki. Nää on kyllä muuten kaikki CD tosi hyvä kuntoisia ja kaikki. Se on ollut manuaali. Ainoa, että noin muutama ei ole ollut alkuperäisissä koteloissa. Seuraava. Mahvia. Mahvia. Tääkin on vaan tämmöisessä normi DVD-kotelossa. Tää on ikävää, että ne ei oo alkuperäisistä. Mulla on muutamia koteloita tuolla kyllä, jotka mä voisin laittaa tilalle. Jees. Mustia. On jotkut mustiakin, mutta se muistikorttipaikka yleensä paljastaa tämän. Mutta ei tässäkään. Tää on kyllä pleikkari. Hei, niin. Hetkinen. Juu, niin. Siis tota paljuttu. On se paljon. Ai niitä on kuitenkin. Yleensä niissä on tässä. Ei kaikissa olekaan näköjään. Aika jännä juttu. Tosi sileitä ja muuten kiiltäviä, ihan kuin olisi kiillotettuja. Ja ihan tehtaan tuotteita. Mutta täytyy vähän tutkia tuota kotelojuttua. Yksitellen ennen kuin Call of Duty 2. Big Red One. Jaha. Näistä täytyy ottaa sit oikein tarkkaan kuulla. Ouch. Oho, siinä on vähän jotain tjongeri. Kyllä se varmaan toimii joissain näistä, no onhan näistä niinku ikääkin. Mutta aika hyvin tuntuu olevan säilytetty. Intiaani Jones.
Intianion. Kaikissa manskut ainakin mukana ja tai jonkinlaiset. Hetki, tää on väärinpäin. Ah, nyt mä sen sitten. Ei olekaan. Tää on nämä. Tääkin on kyllä pleikkari. Ihmeellistä, että ei ole. Mä ihmettelin sitä suuresti. Mutta en kuitenkaan niin suuresti, että olisi elää normaalia elämää vielä tämänkin videon jälkeen. Nice. Poti. Mene nyt pois täältä. Tuommoista häiriöitä tässä tapiseerätä niitä aivot. Resident Evil Outbreak, tääkin on platina. Pallia. On manu. Tästä voi saada jo vähän enemmän rahaa, vaikka tää onkin platina. Tosin. Toi pihteisen DVD-kotelo, mut näihin, just näihin arvokkaimpiin voi laittaa just sen. Jaa, niin onko mulla platina? Siis harmaita koteloita. Muutama taitaa olla. Se on vähän niin ja näin, et käykö sit kaupaksi, kun jotkut pelikeräilijät on aika tarkkoja, mutta mä en oo sillä niinku sen suhteen. Mä oon kyllä sen suhteen, mutta niinku näitte, jos tiedätte niinku blink blink sen suhteen. Se on Call of Duty Finest Hall. Jees, on jees. Vieläkö? Mun täytyy muuten laskea. Onko tässä se 39 peliä? Tossa oli tuo tupla Vice City Stories. Tää olisi muuten aika hyvä. Onkohan mulla tää Vice City Stories? Mä saattaa olla, mutta siitä saattaa puuttua jotain. Siinä on. Tää on kyllä ihmeellinen. Mistähän se on ostanut? Niin kuin. Et se ei ole välttämättä Suomesta ostanut joku Euroopan maa. Muu maa. Euroopan maa. Et ihan todella siistejä niin kuin kaikki. Ihan ei mitään pölyä, ei mitään nuhrua, eikä mitään sillä. Noniin. Päästikö me itse? Ai hei, tähän on vielä. Killzone. Olisikohan mulla isiluona? Isipaluona. Tässä kato, niinku tätä mä tarkoitin. Että tästä on tää memory cartridge. Killzone. Killzone kebab. Oh, jes, tulee pois. Oikein hyvä kuntoisia CD-tä. Kyllä näistä nyt jotain nikkelimarkkaa pitäisi saada. Katsotaan seuraava. Täällähän on mielettömästi. Black. Wow. Tää on muuten huippupeli. Mut tääkään ei oo kyllä alkuperäinen kotelo. Se on se miinusta aina euron. 2 euroa nyt ainakin. Tää on muuten hyvä peli, mä oon pelannut tää vaikeamman tason täysin läpi. Täysin! Siis se oli tosi vaikea, kun pelaa vaikeamman tasolla, mut sit kun sä tiedät, teillä on se ja Wolfenstein. Tää on klassinen peli vuodelta 1 ja 2 ja 3. Pientä ruhmua. Sekin on mustas kotelos. Mutta kaikki muu on kyllä tip-top kunnossa. Very much. Indeed! Täällä. Socom 3 USA ja Navy Seal. Tääkin on mustas kotelo. Suuri osa näistä on mustista. Näissä perus DVD-koteloissa. Siinä on joku tahna. Pientä nukruisuutta, mutta sen se on. Muuten on manuskat ja kaikki tosi hyvä kantosi. Jesse, aikuu, aikuu. Epu, kipu, kipu.
Jos ei muuten, niin mä ostan Nokia. Resident Evil 4, tää on ainakin alkuperäisessä kotimassa. Tää on platinapainos, mutta ei se haittaa kyllä tästä jonkun. Sellaisen 8 € varmaan saisi ainakin. Laitetaan latinat siihen. Tää on kivaa. Olispa omia pelejä. Ehkä osa voi kohta ollakin. Mä en noita laita ainakaan heti myyntiin, kun mä pohdiskelen, että ostaanko mä itse. Kympi varmaan tipaleelta kummasta kymmäksi. World War, Final Fronts. Sekin on leikkari ja oma paperi. Final Fronts. Ei kai taas se, mikä on pleikkari kolmosella. En tiedä, mutta se on ainakin hyvä. Se World of War. Onko siinä itse laite sitten? Huhhuh, onpa pelejä muuten. Onpahan muuten pelejä. Mikä tää on? Mikä tää on? Mikä ihme tää on? Voi pötsikka. Voi verdikti. Medal of Honor Rising Sun. Medal of Honor Frontline. Medal of Honor Vanguard. Medal of Honor Europa Assa. Complete Collection. Tää on mun. Tän mä ostan itse. Ihan chaleen. Wow, wow. Nää collegionit mä ostan kyllä itse. Mä neuvottelen tämän henkilön kanssa. Tää on ihan loistava. Ei jumaa, tsukka. Lupu se mun tsukka. Wow. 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 Wow! Wow, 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 wow. Huppalallalla ja hippalallalla. Siinä me on metaniofodo. Euroopan jäsen. Jotain nuhjua, mutta tää on ihan hieno koko ajan. Mä en nähnyt näitä spessusjungereita ensin. Medal of Honor Vanguard. Jesus. Tää on tosi hieno. Tämä ei oo kyllä itse ostaa. Joulu tulos. Täytyy vähän muillekin ostaa lahjoja, mutta jumpra huippu. Mä en oo nähnyt, mä en ois tietoneet tämmönen. Siis tämmönen 4-päkki. Vähäks siisti. Täällä on varmaan oikeesti jo hintoihin sitten. Voi jumalauta. Mä en oo ikinä nähnyt näin paksua. Tuo menee sivuun. Mä oon kohta sielunikin velkaa, kun mä ostan kohta. Ei kyllä tää lähtee myyntiinkin. Tässä on jo Aimo Nimasta. Coast Recon Chunko Storm. Räiskintä ystävä on ollut ilmeisesti tämä, joka tän on ostanut. Pientä naarmua, hyvin pientä. Tuskinpa vaikuttaa mihinkään. No hopsista ei oo kans. No niin. Toi on vaan vähän niin kuin noissa joissain, niin kuin ne on sanonut sen Chiyona. Socom 2. Mulla ei ole mitään niin kuin kokemusta näistä peleistä. Tää on platinaa. Tiedät, että platinassa pitäisi olla tämä harmaa tää koti. Sitten seuraava. Tekken 5. Tää voi olla muuten jotain arvoa. Tää on oikein toteutus. Tää ilmeisemmin. Se näyttää ihan selkeesti. Leikkarilla. Täällä on muuten ihan. Näin voi pelaa sillä aikaa, kun oottelee, että tulee ostetuksi. Varmaan
tuossa maanantaina laitan sitten. Täällä on ainakin omassaan kutelossa. Battlefield 2 Modern Combat. Se kuka on ainakin näin pelejä pitänyt, niin on tosi hyvässä kunnossa. Mun pitää ottaa vähän tosta tuommoista. Kun on alkoholiongelma. Ja se on sen luokka alkoholiongelma, että sitä ei koskaan riittänyt. Vielä on jäljellä tuohon. The Thing! Oho, nyt täytyy... Ei uskalla vielä. Opsista, hopparalla. Pielu tuli paksuihin. Tää oli ihan jännä leffa. Onks tää mikä Carpenter? Mä en nyt muista mikä Carpenter. Oliks se joku Carpenter se ohjaaja? Tää näyttää... Ei kai näitä on vaan printattu näitä. Tää näyttää kyllä ainakin sellaisella. Ois printattu. Eikö siinä on pleikkarilogo tässä itsessään, mutta... Siis tää näyttää kyllä siltä, että on printattu tää kansikuva tässä. Ei tiedä. Jos on, niin aika hyvin printattu. Jos se on julkko NHL 06. Ja muu. Yes. Shell Shock. Tää on jonkunlainen... Mä oon tätä vähän... Hetken. Tää on jengoiltaan nyt. Tää on jonkinlainen zombivirussysteemi. Mä luulin, että tää on tosi hyvä, että mulla on Xbox 360. Oliks tää muuten aito? Nyt en näe kyllä. Ei, on siinä pleikkarilopo. Tää on jotenkin ihmeellistä. Ja siis niinku täällä on kaikenlaista tämmöstä, joka ei näytä niin aidolta. Mut kyllä silti on aito, mut ei oo aito. Täytyy tutki tätä toimia. Siis tää kotelo ei jättämäkin ole kyllä aito, se on varmaan. Kyllä siinä muuten se pleikkari olisi. Ja tää oli tosi huono peli kyllä. Tää Gateway, mä inhosin tätä silloin, kun mulla ei ollut vielä paljon pilikarvoja tyhjessä, kalvon tyhjessä. Mikä tää on? Onks tää joku Julius? Katotaan. Niin, tää on tosi ärsyttävä peli. Tää on vähän niinku joku GTA-tyylinen. Mut heti tulee poliisit perään, kun sä ajat vaikka ylinopeutta tai jotain. Suuri osa noista, mä en kyllä huomannut, että siinä kuvassa olisi ollut. Pitikö se sitä pinoa sit näin? Niin se näyttää. Joo. Vähän sillain pettymys, mutta... Ja taas tää. Olikohan se tää vai toi? No mut jompikumpi, mitä mä oon pelannut, niin oli ihan hirveä. Mä pääsin puusta pitkin. Siinä on nuhrua. Jep. Siinäkö se oli? Sitten on itse laitteisto. Hei, tää on tämmönen. Tää on tämmönen, missä toi. Onks toi nyt S-video vai? Input, output. Mun täytyy tietysti tätä testaa sit jossain vaiheessa. Nyt en jaksa, kun mä alan uupumaan.
Siinä on virtajohto, jees. Siinä on sen jees, box holiday. Sitten täällä näkyy. Kapsista löytyy. No niin. Avautu. Avautu! Sahoittelin. En saa nyt auki tätä. No niin, sain. Onko täällä ohjain, muistikortti, mikä? Joku poliisi. Mikä poliisi? Muistikortti. 32 MB. Tää tuntuu aika halvaa olossa. Voi olla, että mä otan tän itse ja vaihdan tommoseen ehtaan. Hyvä kuntoinen ohje. Okay. Just sillä hyvin kulutettu joka puolella. Täytyy testata, että mikä on parempi. Mulla on tuo musti ohjain itse. Sitten mä tossa tämmönen yksittäinen. Se oli semmonen, se oli tyhjä sitten. Näin mä voin käyttää tota sitten. Jos myynniksi kypi. No, kyllähän ne vaati pahta. Tää on tätä slimmiä. Tätäkin on kahta eri mallia. Otta katsotaan tuosta. Auki. Tämä pitää tetsata, tipetsi. Siinä se on. Tämä on tämä radioliitäntäjä. Se toinen on semmoinen muuntaja liitäntäjä. Sitten katsotaan, onko jäänyt peliä sisään. Ei ole harmikseen jäänyt peliä. Se on jäänyt vetoaan sen tuonne. Tämä on niinku tämä. Sitten siinä on se toinen, jossa on niinku semmoinen. Se erottaa siitä. Mutta mulla on itsellään tämä. Mä oon joskus ostanut tämän uuteen. Mut tämä menee. Tämä on jo niin kuin tavallaan myyty. Myyty kätyö. Siinä se on. Aikamoinen ivaska pelejä. Täytyykö laskea nyt kuinka monta niitä on? 1, 2, 3, 4. Hetkinen. 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Kovis koko. Nyt mä laskin kyllä jotain väärin. Tää ei oo suossa. No joo, mut kyllä siinä varmaan on se 39 p. Tämmönen tää oli. Mä oon vähän väsynyt tossa, kun mä joudun hakemaan sen miljoonien kilometrien päästä. Mutta aika moinen nivaska pelintynkki. Overanaut.